Omatalon rakentaminen on helppoa ja turvallista. Talotehtaan kaikissa suurelementeissä käytetään patentoitua lämpörunkotolppaa, jotka valmistetaan puoliautomaattisella koneella Sonkajärven tehtaalla. Suurelementtien valmistus alkaa elementtiin tulevien osien teolla. Rungon osat kasataan osaelementeiksi, joihin kiinnitetään ikkunat ja ulko-ovet valmiiksi. Ikkuna lasketaan osaelementin rungon sisään. Tässä vaiheessa rungon osat ovat vielä irrallaan. Runko puristetaan kasaan, jolloin ikkuna keskittyy aukkoon ja runko naulataan kiinni. Runkoasemalla eristeet asennetaan vapaaseen tilaan ja runkotolpat painetaan kiinni eristettä vasten, jolloin eriste täyttää kokonaan sille varatun tilan. Tässä vaiheessa asennetaan elementtirunkoon myös aiemmin valmistetut osaelementit. Seuraavaksi elementtirunko siirtyy sisälevytysvaiheeseen, jossa elementin päälle vedetään yhtenäinen höyrynsulku ja sisälevyt nostetaan paikoilleen ja kiinnitetään kevyesti ennen levyn lopullista asennusta. Elementti käännetään ympäri ja siirretään tuulensuoja-asemalle. Tuulensuojalevyt nostellaan elementin päälle. Ikkunat ja ovet suojataan maalausta varten muovikalvolla. Levyjen kiinnitys tehdään naulausportaalilla. Verhouslaudat kiinnitetään naulaimella käsityönä käyttäen apuna jakokampaa. Näin paneelauksen etenemä pysyy oikeassa mitassa. Verhouksen kiinnityksen jälkeen elementti siirretään maalauslinjalle. Maalaus kuivatetaan kuivauslokerikoissa, joissa kiertää kuiva, lämmin ilma. Kuivumisen jälkeen elementti siirretään viimeistelyvaiheeseen, jossa elementtiin asennetaan pielilaudat. Viimeistelty elementti pakataan kollilavalle, johon sopii 3 elementtiä samalle lavalle. Kollilava suojataan vielä muovilla. Elementtikollit siirretään lopuksi ulos odottamaan lastausta. Toimitusluettelon mukaiset tavarat lastataan kuljetusauton lavalle trukeilla. Talopaketti vaatii kuljetukseen keskimäärin 2 täysperävaunullista rekkaa. Asennuspalvelu pystyttää talosi takuutyönä haluamaasi vaiheeseen joustavasti omien aikaresurssiesi mukaan. Suurelementit puretaan kuormasta tasaiselle alustalle, josta ne on helppo nostaa paikalleen. Alajuoksun alle asennetaan mahdollinen radonsuojakaista. Radonsuojakaistan tarpeellisuus tarkastetaan perustusten leikkauspiirustuksesta. Ennen alajuoksua asennetaan vielä solukumikaistaeriste, joka painetaan tartuntaterästen läpi sokkelin pintaan. Ennen elementin asennusta alajuoksun päälle asennetaan vielä yhtenäinen mineraalivillakaista. Elementti lasketaan tasaisesti alajuoksun päälle ja naulataan päistään vinonaulaamalla. Pystysuoruus tarkistetaan vatupassilla ja elementti tuetaan vinotuella noin 3 metrin välein. Seuraava elementti nostetaan suoralla seinällä edellisen jatkoksi. Liitoskohtaan lisätään mineraalivillakaista ennen asennusta. Elementti lasketaan paikalleen edellisen elementin tapaan ja tuetaan paikalleen. Viimeisen päätyseinän elementti nostetaan paikalleen ja pystysuoruus tarkastetaan ja tuenta tehdään samaan tapaan kuin edellisillä elementeillä. Kattoristikoiden asennus aloitetaan talon toisesta päädystä. Ristikko kiinnitetään valmiiksi asennettuun kulmarautaan ankkurointinauloilla
ja tuetaan pystysuoraan tukien se väliaikaisesti päätyseinään. Seuraava ristikko nostetaan paikoilleen ja kiinnitetään kulmarautaan. Tämä ristikko asetetaan pystysuoraan ja kiinnitetään laudan avulla edelliseen ristikkoon. Näin asennetaan kaikki ristikot järjestyksessä paikoilleen ja tuetaan toisiinsa hyvin. Valmiiksi kasattu päätyristikko ja päätyräystäspaketti nostetaan seuraavaksi paikalleen. Pääty asetetaan pystysuoraan ja tuetaan kiinni sivuseinän yläjuoksuun ja edelliseen ristikkoon. Kattotyöt aloitetaan aluskatteen ja ruodelautojen asennuksella. Aluskate vedetään rullalta päätyräystäältä toiselle päätyräystäälle. Kiinnitys tehdään nitojalla suoraan kattotuoleihin. Aluskatteen päälle jokaisen ristikon kohdalle asennetaan tuuletusrimat, joiden läpi aluskate kiinnitetään lopullisesti naulaamalla. Tehtaan ammattilaiset asentavat talopaketin joko sateelta suojaan, vesikatevaiheeseen, puuverhous asennettuna tai levyvalmiuteen saakka. Tehdasasennuksille myönnetään 2 vuoden asennustakuu. Elementit ovat heti pystytyksen jälkeen suojassa sääolosuhteiden vaihteluilta ja sisätiloihin päästään jo muutamassa päivässä. Asennustyön päätyttyä pidetään vastaanottotarkastus, jossa läsnä ovat asennusryhmän vetäjä, tilaajan edustaja ja vastaava työnjohtaja. Mahdolliset puutteet asennustyössä korjataan viipymättä. Tilaisuudesta täytetään aina asennuksen vastaanottotarkastuspöytäkirja, joka hyväksytään allekirjoituksin. Uuden kodin suunnittelu ja rakentaminen ovat elämän suurimpia hankkeita, joihin haluamme tarjota asiakkaillemme parhaat ratkaisut ja asiantuntijuuden. Turvallisen, laadukkaan ja energiatehokkaan rakentamisen perustana ovat asiakaslähtöinen suunnittelu, 70 vuoden kokemus puurakentamisesta, sertifioitu tuotanto sekä aktiivinen tuote- ja laatukehitys. Omatalon rakentaminen on helppoa ja turvallista. Talotehtaan kaikissa suurelementeissä käytetään patentoitua lämpörunkotolppaa, jotka valmistetaan puoliautomaattisella koneella Sonkajärven tehtaalla. Suurelementtien valmistus alkaa elementtiin tulevien osien teolla. Rungon osat kasataan osaelementeiksi, joihin kiinnitetään ikkunat ja ulko-ovet valmiiksi. Ikkuna lasketaan osaelementin rungon sisään. Tässä vaiheessa rungon osat ovat vielä irrallaan. Runko puristetaan kasaan, jolloin ikkuna keskittyy aukkoon ja runko naulataan kiinni. Runkoasemalla eristeet asennetaan vapaaseen tilaan ja runkotolpat painetaan kiinni eristettä vasten, jolloin eriste täyttää kokonaan sille varatun tilan. Tässä vaiheessa asennetaan elementtirunkoon myös aiemmin valmistetut osaelementit. Seuraavaksi elementtirunko siirtyy sisälevytysvaiheeseen, jossa elementin päälle vedetään yhtenäinen höyrynsulku ja sisälevyt nostetaan paikoilleen ja kiinnitetään kevyesti ennen levyn lopullista asennusta. Elementti käännetään ympäri ja siirretään tuulensuoja-asemalle. Tuulensuojalevyt nostellaan elementin päälle. Ikkunat ja ovet suojataan maalausta varten muovikalvolla. Levyjen kiinnitys tehdään naulausportaalilla. Verhouslaudat kiinnitetään naulaimella käsityönä käyttäen apuna jakokampaa. Näin paneelauksen etenemä pysyy oikeassa mitassa. Verhouksen kiinnityksen jälkeen elementti siirretään maalauslinjalle. Maalaus kuivatetaan kuivauslokerikoissa, joissa kiertää kuiva, lämmin ilma. Kuivumisen jälkeen elementti siirretään viimeistelyvaiheeseen, jossa elementtiin asennetaan pielilaudat.
Viimeistelty elementti pakataan kollilavalle, johon sopii 3 elementtiä samalle lavalle. Kollilava suojataan vielä muovilla. Elementtikollit siirretään lopuksi ulos odottamaan lastausta. Toimitusluettelon mukaiset tavarat lastataan kuljetusauton lavalle trukeilla. Talopaketti vaatii kuljetukseen keskimäärin 2 täysperävaunullista rekkaa. Asennuspalvelu pystyttää talosi takuutyönä haluamaasi vaiheeseen joustavasti omien aikaresurssiesi mukaan. Suurelementit puretaan kuormasta tasaiselle alustalle, josta ne on helppo nostaa paikalleen. Alajuoksun alle asennetaan mahdollinen radonsuojakaista. Radonsuojakaistan tarpeellisuus tarkastetaan perustusten leikkauspiirustuksesta. Ennen alajuoksua asennetaan vielä solukumikaistaeriste, joka painetaan tartuntaterästen läpi sokkelin pintaan. Ennen elementin asennusta alajuoksun päälle asennetaan vielä yhtenäinen mineraalivillakaista. Elementti lasketaan tasaisesti alajuoksun päälle ja naulataan päistään vinonaulaamalla. Pystysuoruus tarkistetaan vatupassilla ja elementti tuetaan vinotuella noin 3 metrin välein. Seuraava elementti nostetaan suoralla seinällä edellisen jatkoksi. Liitoskohtaan lisätään mineraalivillakaista ennen asennusta. Elementti lasketaan paikalleen edellisen elementin tapaan ja tuetaan paikalleen. Viimeisen päätyseinän elementti nostetaan paikalleen ja pystysuoruus tarkastetaan ja tuenta tehdään samaan tapaan kuin edellisillä elementeillä. Kattoristikoiden asennus aloitetaan talon toisesta päädystä. Ristikko kiinnitetään valmiiksi asennettuun kulmarautaan ankkurointinauloilla ja tuetaan pystysuoraan tukien se väliaikaisesti päätyseinään. Seuraava ristikko nostetaan paikoilleen ja kiinnitetään kulmarautaan. Tämä ristikko asetetaan pystysuoraan ja kiinnitetään laudan avulla edelliseen ristikkoon. Näin asennetaan kaikki ristikot järjestyksessä paikoilleen ja tuetaan toisiinsa hyvin. Valmiiksi kasattu päätyristikko ja päätyräystäspaketti nostetaan seuraavaksi paikalleen. Pääty asetetaan pystysuoraan ja tuetaan kiinni sivuseinän yläjuoksuun ja edelliseen ristikkoon. Kattotyöt aloitetaan aluskatteen ja ruodelautojen asennuksella. Aluskate vedetään rullalta päätyräystäältä toiselle päätyräystäälle. Kiinnitys tehdään nitojalla suoraan kattotuoleihin. Aluskatteen päälle jokaisen ristikon kohdalle asennetaan tuuletusrimat, joiden läpi aluskate kiinnitetään lopullisesti naulaamalla. Tehtaan ammattilaiset asentavat talopaketin joko sateelta suojaan, vesikatevaiheeseen, puuverhous asennettuna tai levyvalmiuteen saakka. Tehdasasennuksille myönnetään 2 vuoden asennustakuu. Elementit ovat heti pystytyksen jälkeen suojassa sääolosuhteiden vaihteluilta ja sisätiloihin päästään jo muutamassa päivässä. Asennustyön päätyttyä pidetään vastaanottotarkastus, jossa läsnä ovat asennusryhmän vetäjä, tilaajan edustaja ja vastaava työnjohtaja. Mahdolliset puutteet asennustyössä korjataan viipymättä. Tilaisuudesta täytetään aina asennuksen vastaanottotarkastuspöytäkirja, joka hyväksytään allekirjoituksin. Uuden kodin suunnittelu ja rakentaminen ovat elämän suurimpia hankkeita, joihin haluamme tarjota asiakkaillemme parhaat ratkaisut ja asiantuntijuuden. Turvallisen, laadukkaan ja energiatehokkaan rakentamisen perustana ovat asiakaslähtöinen suunnittelu, 70 vuoden kokemus puurakentamisesta, sertifioitu tuotanto sekä aktiivinen tuote- ja laatukehitys.